Tässä on nyt uusin hankinta vaelluksia varten. Trimmin teottama Dane Shine. Tämä on semmoinen kahdelle hengelle. Pituutta riittää. Ihan mukavasti vaikka 91 senttinen nukkuudessa ja kevyesti ja jää vielä tuonne jalkatilaan hiukan. 3 vuoden ajan teltta. Trim Alpha D. 2-3 henkilöä. Helppo koota. Kupoi teltta. Hyvä vedenpitävyys. 4000 on toi teltan vedenpitävyys ja pohja on 10 000. Se on kahden hengen teltta. Vaikka siinä on 2-3 hengiä. 150 senttiä on sitä leveyttä ja reilu 2 metriä on toi pituus tuolla teltan pohjalla. Ihan hyvä kahden hengen teltta ja todella kevyt kyllä, 2,8 kiloa on koko pakkauksella painoa. Nyt sai alennuksella, oikea hinta oli 200 € ja alennettu hinta 169 €. Kyllä tämä näyttäisi ihan hyvältä.